Okei, nyt kuvaa. No niin, 3, 2, 1 nyt. Missä ne on? Mitä siellä tapaa? Se on vähän rikeä mua tuolla. Me vaan paukumaan. Kuulee kyllä kauan. Paukuu. No niin. Nyt olette kyllä niin asian ytimessä, että... Pyrulessa palkopaikassa. No, pyrulessa mikä tahansa haavo, niin se on vaan. Se on niin kuin 4 ihmistä ja pyrulessa. Missä palkopaikassa? Joo! Täällä tuolossa... Meikä tulee kohta mukaan. Kunhan vaan temppelissä pelaata. Pyrulessa 2 minuuttia. Ei ole sitä ikään. Luigi vasta jäässä pelata. Mä olin kyllästynyt aina minuutin jälkeen. Hän on paskalla pelaatolla. Joo, Luigi vasta on tosi tyyppä. Ei se mitään hitto tuolla jaksaa pelata ylipäätään. Kuka jaksaa hitto, jotka pelata. Kyllä on toki hauska pelata, mitä vastaamaan. Se on niin homo. Mitä? Luigi jäsikö on vittu saman saaneen tuolla. Sit se vasta tekee jotain. Näin pitää se kerrata maski kuvata. Niin, noita kuvataan 7 kappaleen. Joo. Pistetään nettiin arvioita. Ei pistetä pause videossa. Mitä pause? Tämmönen turnaus otettiin, siinä on niinku 4 tyyppiä Captain Falconeilla Sudden Death Firelessa. Niillä oli toissa kerran Kajaan, niin se on legendaarisin se muikkuturnaus. Joku ehdotti, että pelataanko muikku siellä? Pelataan muikkutiimiturnaus. Mitä on valittu? Niin. Kaikki kentät sallittiin kautta. Ja sitten yllättäen pelattiin. No River, se voi reversinä lähteä tuolta. Se lähtee kaikki loikiliskut melkein reversinä joskus. Fire, Miss Fire, kaikki. Kappuja! Oli, mutta mä ajattelin, että mä selvisin. Selviäisin. Paina sitä uudestaan, niin se menee pois. Kato, ne on ihan sama juttu.